Mediaan liittyvä osaaminen, eli medialukutaito, tukee ihmisten hyvän elämän edellytyksiä. Erilaiset mediavälineet, sisällöt ja toimintaympäristöt luovat erilaisia mahdollisuuksia ihmisille esimerkiksi omalle ajattelulle ja vuorovaikutukselle, yhteiskuntaan, kulttuuriin ja yhteisöihin osallistumiseen. Toisaalta osaaminen liittyy myös erilaisten haasteiden ja ongelmien ratkaisemiseen. Disinformaatio, propaganda ja informaatiovaikuttaminen, huijaukset, vihapuhe ja rasismi ovat vain muutamia esimerkkejä mediaympäristöihin liittyvistä haasteista. Jotta voimme tukea kaikkien ihmisten mahdollisuuksia kehittää medialukutaitojaan ja sitä kautta hyvää elämää, huomiota tulee kiinnittää esteettömyyteen sekä saavutettavuuteen. Toteutimme yhteistyössä kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporen kanssa selvityksen mediakasvatuksen inklusiivisuudesta. Selvitys on ladattavissa avoimesti verkossa. Tämän videosarjan tarkoituksena on nostaa esiin ja kiinnittää huomiota yhdenvertaisuuteen medialukutaitotyössä. Tervetuloa mukaan! Medialukutaitojen tila vaihtelee eri väestöryhmien ja yhteisöjen välillä ja myös niiden sisällä. Muun muassa kieli, koulutus, sosioekonominen asema, elämäntilanne, kulttuuritausta, asuinpaikka, terveydentila ja ikä ovat tekijöitä, jotka voivat vaikuttaa omiin valmiuksiin käyttää, ymmärtää ja tuottaa medioita ja niiden sisältöjä ja palveluita. On huomattu, että ne liittyvät myös median käyttötapoihin sekä mediakasvatuksen saavutettavuuteen ja puhuttelevuuteen. Medialukutaito itsessään on moninainen kokonaisuus. Opintojen, työ- ja elämänkokemuksen ja harrastusten myötä meillä kaikilla on paljon erilaista osaamista mediasta. Moninaisten median käyttötapojen, tulevaisuuden suunnitelmien ja tavoitteiden, kiinnostuksen kohteiden, erilaisten tilanteiden ja mahdollisuuksien myötä ihmisten tarpeet osaamiselle myös vaihtelevat paljon. Ei ole olemassa vain yhtä ja ainoaa medialukutaidon osa-aluetta, joka olisi kaikille yhtä merkityksellinen. Medialukutaito itsessään voikin tarkoittaa monia eri asioita. Yhdenvertaisuutta edistävä mediakasvatus ottaa huomioon eri näkökulmia. Se kunnioittaa kulttuurista moninaisuutta ja ihmisten ainutkertaisuutta. Mediakasvatus pohjautuukin sanan, mielipiteen, ilmaisun ja ajattelu- ja toiminnan vapauteen, ja sen avulla edistetään myös ihmisoikeuksiin sekä demokratiaan liittyviä tavoitteita. Medialukutaito ja sen edistämisen voikin ajatella olevan muutokseen pyrkivää, sosiaalista oikeudenmukaisuutta kehittävää toimintaa. Mediakasvatuksen ja muun medialukutaitotyön lähtökohtina voidaankin pitää yksilöistä nousevia tarpeita ja yhteiskunnallista osallisuutta tukevaa toimintaa. Medialukutaitotyön tavoitteina voikin olla muun muassa osallistujien osaamisen, toimintakyvyn ja osallisuuden vahvistaminen, saavutettavuuden parantaminen, erilaisten esteiden poistaminen ja syrjäytymisen ehkäiseminen. Medialukutaito ei ole itseisarvo, vaan se liittyy moniin laajempiin päämääriin, jotka puolestaan pohjautuvat eri toimijoiden omiin lähtökohtiin ja tavoitteisiin. Näin ollen mediakasvatukselle voidaankin lisätä tietoa yhdenvertaisuudesta, eri väestöryhmistä ja heidän asemastaan yhteiskunnasta sekä vähentää ennakkoluuloja ja stereotypioita. Suomalaisessa yhteiskunnassa esiintyvän rasismin ja polarisaation on nähty korostavan tarvetta laajemmalle dialogisuudelle. Tämä alleviivaa myös mediakasvatuksen yhdenvertaisuuden merkitystä. Mediakasvatustoiminnalla voi pyrkiä vähentämään vastakkainasetteluja yhteiskunnassa, tukea sosiaalista oikeudenmukaisuutta sekä vahvistaa hyvinvointia yhteiskunnassa. Moninaisuus on mediakasvatuksen yksi vahvuuksista.